Minusta ainakin tärkeintä, kun tulee selvyys siitä, että mitkä yritykset on paikalla, että tutustuu vähän ennakkoon, mitä nyt on netistä ja muualta mahdollista saada tietoa siitä työnantajasta. Ja tietysti ihan valmistautuu itse sillä, että on hyvällä asenteella, iloisella mielellä, positiivisella mielellä paikalla, ajoissa paikalla mukana niissä tapaamisissa sillä tavalla niin kuin reippaasti. Olen sitten aidosti kiinnostunut niistä yrityksistä, vaikkei nyt olisi kiinnostunut sinänsä työllistymäänkään, mutta se kuuluu tietysti ihan normaaliin kanssakäymiseen, että ollaan niin kuin kiinnostuneita toisesta, mutta että se asenne pitää olla kohdallaan siihen, kun tullaan sitten sinne työpajaan. No tietysti valmistautuu varmaan sillä tavalla, että on selkeästi tiedossa, että minkä alan opiskelijoita, koska tiedän, että on joitakin yrityksiä, jotka saattaa käydä useamman eri alan opiskelijoita tapaamassa, koska ovat sillä tavalla monialaisia. Tietysti olisi niin kuin tiedossa se, että minkä tyyppisiä opiskelijoita on tulossa tapaamaan ja että mitä heille on tarjota, että onko selkeästi tarjota harjoittelupaikkoja, työpaikkoja ja muuta, että ne olisi selkeästi mietitty, että jos opiskelijat niitä kysyy, niin olisi niin kuin, mitä vastata. Siinäkin avointa mieltä, että hyvin harvoin yrityksillä varmaan on semmoista tilaisuutta, että ne pääsee tavallaan niin kuin isosta joukosta valihtemaan tai isoa joukkoa haastattelemaan, niin kyllähän sieltä voi nousta niitä helmiä sitten esille ja lähteä siitä kohdasta, että se on mahdollista, että sieltä löytyy se tulevaisuuden työntekijä sille yritykselle. Veteellä on aika taustarooli siinä, että tietysti varmistaa se, että se toimii se, että ne treffit käynnistyy ja lähtee niin kuin tavallaan toimimaan. Että tietysti se suurin tehtävähän siellä on opiskelijoilla ja näillä yrityksen edustajilla, mutta että pitää se aikataulussa ja niin, että se jouhevasti etenee niin kuin suunnitelman mukaan ja tietysti valmentaa hyvin ne yritykset ja opiskelijat ennakkoon niitä verkostoitumistreffejä varten. Se ehkä se ennakkotyö myös varmaan niin kuin sen vetäjän kohdalla korostuu, että on ajoissa ne yritykset opiskelijoiden kanssa sovittuna ja yrityksiä on tiedotettu ajoissa niistä aikatauluista ja hyvä vähän tietää, osaa valmistautua. Opiskelijat on pystynyt valmistautumaan ja sitten se käytännön työ menee aika jouhevasti sitten siinä tilaisuuden aikana. Aika lyhyt on se aika, mikä siihen on varattu yleensä siihen työpajaan, niin pitää olla aika jämäkkä sen aikataulun suhteen ja sitten tietenkin, niin jos tulee jotakin yllätyksiä, peruuntumisia tai muita, niin olla jotakin korvaavaa tekemistä sitten sille sijalle, että saapi sitten järkevästi hoidettua sen tilaisuuden läpi.